Lukio on tällaista pelillistä lukuvuotta. On mahdollista suorittaa yksi vuosi, yhden vuoden kurssit pelaamalla. Ja tässä vähän nyt luodaan silmäystä siihen, että mitä se sitten käytännössä olisi. Meidän organisaattori Jarkko Ahvenainen aloittelee tuossa kohta kertoo asioita ja sitten Koposen Heikki kertoo jo meneillään olevasta pelistä, joka on mun mielestä loistava esimerkki siitä, että mitä nämä pelit tulee olemaan. Ja sitten mä näytän lopuksi kolme diaa. Katsotaan nyt täydentääkö se sitten tätä kokonaisuutta, mutta tuon taas yhden näkökulman siihen. Ja sitten mennään eteenpäin siitä kohti lounasta. Ja tosiaan iltapäivällä sitten Jouni, joko Jarkko, heittäsit slaidit kehään. Joo, huomenta vaan minunkin puolesta. Eli minä olen Jarkko Ahvenainen ja kuten Mauri sanoi, niin jonkinlainen organisaattori tässä Otavan opistopelilinjassa. Minun tehtävänä on nyt tässä pikkusen valottaa teille, että ketä suunnittelee ja missä ollaan menossa ja mitä seuraavaksi tehdään, mikä se oikeastaan on se pelilinja. Eli meitä on tuommoinen tiiviisti noin 6 hengen ryhmä, 3 opettajaa ja sitten 3 muuta ala-asiantuntijaa, ketkä on lähtenyt pyörittelemään tämmöistä ideaa, että kuinka voitaisiin ensi lukuvuoden alusta saada pelilinja pyörimään Otavan opistolla. Ja jos nyt sanotaan muutamia nimiä opettajista, niin Heikki Koponen vastaa tämmöistä innovatiivisesta oppimiskäsityksestä ja yrittää viedä verkkoon tätä pelillisyyttä. Ja Heikiltä saattakin kohta mainion esityksen, että millä tavalla se voisi toimia. Ja totta kai minä olen siinä, Jarkko Ahvenainen siis, ja aikatauluttamaan ja pitämään huoli siitä, että kaikki tapahtuu oikeassa ajassa. Ja vielä ei ehkä olla kovasti myöhässä, toivottavasti. Ja Varpasen Tarja meidän opistolta on mukana kehittämässä. Hän on äidinkieliopettaja, eli tarvitaan varmasti sitä kirjoittamistaitoa siellä, kun suunnitellaan tulevia pelejä. Ja Mauri on tuo meille kovan teoreettisen taustan siihen, jotta saadaan asiat toimimaan jonkun teorian päälle. Siinä ehkä ne keskeisimmät toimet. Sitten Tarmian Mikko on ollut meidän kokouksissa ja paljon apua tulee sieltä. Ja Saarasen Jari, joka sitten, jos tarvitaan jotain mobiilihanketta tai mobiililaitteita käyttöön, niin sitten sieltä kautta saadaan Sarin asiantuntemus. Mutta sitten työryhmästä, sillä porukalla ollaan pyritty menemään. Ja se, missä kohdassa nyt mennään. Nyt ollaan ensimmäinen lukukausi, eli syyslukukausi mietitty ja pohdittu tätä asiaa, niin ehkä ollaan saatu jonkunlainen vastaus kysymykseen, että mitä tulee olemaan. Se ainakin, että tiedetään suurin piirtein, että kenelle me tarjotaan sitä. Nyt on semmoinen tilanne, että tuolla Turulla ja Toreilla on varmasti oppilaita, ketkä eivät omasta mielestään sovellu normaaliin luokkaopetukseen. Nyt en tarkoita, että he ovat jotain erityisoppilaita sanan erityismielessä, vaan että heistä tuntuu, että en minä jaksa istua pulpetissa, haluan tehdä ja kokea muulla tavalla tätä oppimista. Niin se on se yksi kohderyhmä, kenelle tarjotaan pelillisyyttä ja pelilinjaa. Eli saataisiin ne oppimaan siten, että se olisi kivaa heistäkin. Ja totta kai kaikille muillekin, ei pelkästään heille, mutta me pyritään saamaan sen oppimisen joku tunne ja tekemään paljon asioita ja oppimaan sillä tavalla. Sitten voisi yksi kohderyhmä olla totta kai ihmisille, ketkä oikein tiedä mitä tekee. Voi tulla pitämään tämmöisen kansanopiston välivuoden, tulla pelkästään pelaamaan ilman mitään tutkintotavoitteita. Pelata, oppia tiettyjä asioita, on niin sanotut kompetenssit, jotka sitten kohta kerrotaan, mihin varaa tämä pelilinja muodostuu, mutta oppimaan asioita, että pystyy niin kuin toimimaan tulevassa elämässä ja pitämään välivuoden ja ehkä tutkimaan, että mitä sen jälkeen. Ja tietysti totta kai peleistä kiinnostuneille, niin sanotulle nörteille, ketä on ainakin ammattilaisten mukaan, kun haastelut, niitä on tuolla, että heille tämä olisi kuin nyrkkisilmä. Tervetuloa meille, pelataan vuosi, pidetään hauskaa, katsotaan mihin se johtaa. Sitten yksi iso ryhmä on totta kai meidän omat opiskelijat, eli MK-linja, jolle tarjotaan myös pelillisyyttä. Mutta MK-linjan osalta niin ei kaikkia tietenkään, että se integraatio on jossakin prosenteissa. En tarkkaan tiedä kuinka suuressa, mutta pyritään saamaan MK-linjalle
semmoinen jonkunlainen pintakosketus siihen pelillisyyteen, että he voivat vaikka tutustua tähän suomalaisen kulttuuriin jotenkin pelin avulla tai jollakin tavalla omaksua jotakin asioita pelin avulla. Mutta siinä on se niin sanottu kohderyhmä, mitä pyritään haalimaan. Anteeksi, MK-linja olisi monikulttuurinen linja, mikä meillä on. Eli se tarkoittaa sitä, että kun ihmisiä muuttaa Suomeen eri puolilta maailmaa, niin heille annetaan perustaidot oppimiseen, jotta he pystyvät lähtemään toisen asteen oppilaitoksiin. Vanha nimi oli muistaakseni lukioon valmistava peruskoululinja, mutta se lukio otettu pois sitä, että nyt saa mennä ihan minne toiseen asteeseen vaan haluaa. He on yksi. Ja MK-linjan pelejä vie eteenpäin Mauri Laakso ja Enrique Tessieri. Enrique ei täällä olekaan. Enrique on myös henkilö, kenellä on monikulttuurinen tausta, niin on hyvä henkilö siihen. No sitten se, kun tiedetään, että keneille, niin varmaan on hyvä tietää, että mitä. Nyt pelilinja on kansanopiston linja, joten se on VS-linja, joka tarjoaa mahdollisia lukio-opintoja. Eli VS-pohjainen linja, ja sieltä on mahdollisuus suorittaa lukiosuoritteita tietyin keinoin. Ja se VS tarkoittaa siis vapaa sivistystyön linja. Eli meille voi tulla myös opiskelemaan, jos et halua saada suorituksia lukiosta tai suorituksia mistään. Sinä voit viettää meille sen välivuoden, kuten äsken sanoin. Se, miten se tehdään, kun meidän Otava-opistossa on ilmiölinja, eli ilmiöt, en tiedä miten tuttu ilmiö käsitteille kaikille on, mutta ilmiöt ovat joku aihekokonaisuus, jota tutkitaan jostain omasta näkökulmasta. Ja meillä on 6 ilmiötä per lukuvuosi. Ne ilmiöt, sieltä laskeutuu pelilinjalle nuo otsikot, niistä ilmiöistä rakennetaan pelit, ja silloin se palvelee myös sitä koko Otavan opiston kokonaisuutta. Eli me pyritään jollakin tavalla linkittämään pelilinja myös tähän Otavan opiston muihin linjoihin, jotta se ei ole yksi ja yhtenäinen joku sivuorganisaatio se pelilinja, vaan kaikki toimii, kaikki tekee sitä samaa suuntaa, minne Otavan opisto on menossa. Ja näihin opetuspeleihin, mitkä kumpuaa sieltä ilmiöstä, niihin pyritään tuomaan sitten niin sanotut EU-kompetenssit, jotka antavat sen sisällön, että mitä tullaan opiskelemaan. Minä en tiedä, Mauri, kun tuossa kohta puhuu itse pelilystä, niin mainitsiko näistä kompetensseista enemmän? Mauri sitä avaa ne kompetenssit, mutta ne on ne, mitkä niin kuin tulee ohjaamaan meidän taloa ja meidän pelilinjaa sitten, että kuljetaan yhtenäisesti yhteen suuntaan. Ja se tärkeää vielä sanoa siihen, että se pyritään tässä vaiheessa, kun me suunnitellaan pelejä juuri näiden ilmiöiden ja kompetenssin avulla, niin siinä vaiheessa pyritään tekemään myös se yhteistyö sen lukiokurssien kanssa, että ne tukevat niitä meneillään olevia lukiokursseja, jotta se henkilö voi halutessaan myös suorittaa niitä lukiosuoritteita. Ja tässä tulee minusta se synkronisaatio sen lukiokurssin kanssa. Ja tämä väli on se tärkeä ja herkkä kohta, mikä mahdollistaa sen, että lukio voidaan suorittaa pelillisin keinoin. Mutta toki se vaatii huimasti suunnittelutyötä. Sitten seuraavat tavoitteet, mitä meillä on. Iso ponnistus on nyt se, että saadaan opetussuunnitelma linjalle valmiiksi. Mauri on tehnyt hyvää työtä, se on jo pitkästi melkein valmis, muutama kohta puuttuu. Ja takaraja meillä on siihen, että se helmikuussa on valmis se OPSI. Eli siitä käy ilmi tavoitteet ja arvot, mitä linjalla on ja ne kaikki ideat, että minkä pohjalta, mikä on se teoreettinen kysymys, minkä pohjalta opiskellaan ja mitä tuleman pitää. Mutta se on varmasti se yksi suuri haaste, saada se valmiiksi. Ja sen jälkeen tietysti suunnittelu, että saadaan tehtyä jaksottain pelit ja synkronisoitua ne kurssit, mitä tulee olemaan missäkin pelissä. Se on semmoinen haaste, mihin tarvitaan kyllä opettajia mukaan kanssa paljon. Ja se teettää nyt tässä aluksi ainakin työtä, mutta kun tehdään se alkutyö hyvin, niin mä uskon, että se helpottaa tulevina vuosina meitä paljon. Ja sitten yksi asia, mistä pitää vielä paljon puhua ja keskustella kaikkien kanssa, on, kuinka me arvioidaan oppilaita. Mitä se vaatii, se arviointi? Se on vielä itselleni vähän auki se arvioinnin
käsite, mutta se pitää keskustella avoimesti auki ja katsoa, että onko meillä olemassa jotain tiettyjä sapluunoita, minkä avulla voidaan arvioida oppilas olemaan siellä pelissä ja kuinka se arvioidaan siellä lukiokurssilla ja miten ne puhuu keskenään, mutta siitä täytyy vielä keskustella paljon. Joo. Ja Mauri varmasti kohta puhuu siitä enemmän. Mutta mikä on tärkeintä, jotta saadaan tämä edes toteutumaan? Se, että saadaan oppilaita tänne. Markkinointi. Meillä ei vielä käytännössä ole ollut mitään markkinointia. Nyt tänä aamuna meillä oli Yle teki haastattelun. Se on nyt ehkä se ensimmäinen suurin markkinointitapahtuma, mitä on ollut. Toivotaan, että siitä tulee hyvä. Se leikataan hyvin. Joskus ensi viikolla alueuutisissa tulee, oliko se 1,5 minuutin pätkä, tarkkailkaa kaikki niitä alueuutisia, Itä-Suomen alueuutisissa. Siellä voi ehkä tulla enemmän tietoa, en tiedä miten se leikataan, mutta meitä kuvattiin paljon. Sitten ensi keväänä tai tulevana keväänä on tarkoitus järjestää muutama liberaalipelitapahtuma tällä opistolla, johon olisi nyt tarkoitus kartoittaa niitä henkilöitä, ketkä olisivat mahdollisia opiskelijoita ensi vuonna. Meille tulee pitämään näitä liberaalipelejä tämmöinen kuin Jupe Rantalainen, hän on kovan tason roolipelaaja. Hänellä on hyvä verkosto ympäri Suomen. Hän pyrkii ainakin sanoisen mukaan lupasi hakemaan meille meidän kohderyhmän henkilöitä tänne pelaamaan, jotta se samalla toimii niin kuin markkinointipolkuna eteenpäin ja sitten siitä sanaa leviää. Ajankohdista ei vielä tiedä, mutta kun ne varmistuu, niin varmasti ilmoittaa semmoisissa paikoissa, että kaikille tulee tietoon ne ajankohdat. Sitten meillä on tulevia tapahtumia ITK-messuilla. On Hämeenlinnassa siis keväällä niin on jonkunlainen pelitapahtuma. Siellä tietysti ei ole oppilaita niinkään, mutta siellä on opetushenkilökuntaa ympäri maata. Joten tieto leviää sieltä. Ja toivon, että koko meidän opistohenkilökunta olisi myös tässä markkinoinnissa mukana, että aina levittää sanaa, kerrotaan mitä meillä tapahtuu. Se on meidän kaikki etu. Kerrotaan kaikille avoimesti, mitä tehdään. Jos joku ei tiedä, mitä kertoo, kysy meiltä. Mekään ei välttämättä aina muista eikä huomata kertoa kaikille, että mitä me tehdään ja mikä on tämän päivän palaverin tuotos ollut. Mutta puhutaan, ollaan avoimia, kerrotaan kaikille, mitä tulee tapahtumaan. Ja viimeisenä markkinoinnista käännyn MMM-tiimin puoleen. Kun me keksitään jotain, mitä markkinoidaan, niin varmasti käännytään teidän puolelle. Pyritään saamaan sitä kautta sanaa levitettyä, koska ilman oppilaita meidän työ on ollut turhaa. Tuija. Tulin tänne kuuntelemaan just sen takia, että pystyisin itsekin kertomaan jotain pelilinjasta. Mutta se, mitä tänä aamuna kuulin ohi menneen, että lukio läpi pelaaten, että jos me sillä kärjellä markkinoidaan, niin silloin me ollaan mun mielestä kyllä vähän metsässä, koska meillä on ensinnäkin aikuislukio, niin se rajaa pois jo sitten alta 18-vuotiaat. Että aika moni opiskelija on nyt sitten tulossa lukioon. Kun mun käsittääkseni tämä piti olla vapaan sivistystyön opintolinja. Joo, kyllä se on vapaan sivistystyön opintolinja. Se on ehkä mutta nyt sitä markkinoidaan lukiokärjelle. Pitäisi pikkuset miettiä. Mutta se on siinä, että se synkronisoidaan lukio-opintojen kanssa enemmän kuin nettiperuskoulun tai peruskouluopintojen kanssa, koska joo, mutta sitä ei välttämättä se hakija ymmärrä, kun sille sanotaan, että lukio pelaaten, niin silloin se hakee meidän lukio. Ja meillä on aikuislukio ja sitten se on alta 18, ei ole edes asiaa tulla. Ehkä se on mediateknillinen otsikko syy. Mutta vapaa-sivistystyölinja se on ja siltä edellä lähdetään menemään, koska sehän on se, mitä kansanopistot edellyttää, että ja me halutaan lisää vapaan sivistystyön opintoviikkoja ja kursseja. Onko muita kysymyksiä? Toivottavasti selvitin hieman. Kuten sanoin, niin lukukausi ollaan tätä pohdittu, eli noin 4 kuukautta. Ja nyt ollaan vasta siinä tilanteessa, että ollaan saatu jonkinlainen kokonaiskäsitys, että mitä tulee ja mitä tullaan tekemään. Ja nyt vuodenvaihteen jälkeen täytyy alkaa oikeasti markkinoimaan ja oikeasti suunnittelemaan. Ja nyt äskeisessä esityksessä tuon Mikon sanojen jälkeen taas on paljon kevyempi olo, kun se kertoi siinä, miten voidaan peli suunnitella ja
nyt kun ilmiöt ovat suurin piirtein selvillä, niin on taas kevyempi olo, koska on konkreettisia työkaluja, millä rakentaa ja pystytään lähtemään sitä Otava-opistoa yhtenäistä linjaa rakentamaan. Uskon ja toivon, että tästä tulee hyvä ja kaikki tulee näkemään, että se toimii. Kiitoksia, Jarkko. Ja sitten sen enempää tässä välissä lätisemättä, niin mä pyydän Koposen Heikkiä, joka on tällä hetkellä vetämässä lukion biologian kurssia pelillisesti, on rakentanut verkkoon pelin. Ja mä luulen, että kun mä katselen tuota osanottajalistaa tuolla verkossa, niin siellä on nyt aika monta kiinnostunutta ihmistä. Yhtenä kohderyhmänä sitten on myös pohdittu, että verkko-opintoihin tuotaisiin mukaan lisää pelillisyyttä. Ja tätä on saanut ilokseni nyt tänä syksynä sitten vähän tutkia ja suunnitella. Ja sitten kun mä lähdin pohtimaan, että millainen olisi semmoinen hyvä juoni, hyvä viitekehys, vaikkapa biologian ykköskurssille, niin jossain vaiheessa juolahti mieleen, että tällainen maailmanympärysmatka ja Beagle laiva, Charles Darwin, niin tässähän olisi aika hyvät puitteet sille, varsinkin kun matkan aikana muodostui varsin biologian alaa mullistava eräs teoriaakin. Ja, no tätä nyt on, tämä on siis ollut nyt käynnissä noin pari viikkoa nettilukiolaisille, ja tämän kurssin avulla tämä siis kattaa koko biologian ykköskurssin aihealueen. Juonena on siis se, että laiva lähtee liikenteeseen. Sinne tulee mukaan tämmöinen nuori luonnontutkija. Britti-imperiumi haluaa kartoittaa Etelä-Amerikan rannikkoa ja sinne tarvitaan miehistöä. Ja miehistöä sitten kutsuttiin koolle tähän kurssille ja jokainen sitten opiskelija otti itselleen tällaisen roolin tällä laivalla. Ja perusperiaate on se, että laiva matkaa eteenpäin, eteen tulee erilaisia haasteita, eteen tulee erilaisia luonnonilmiöitä. Ja kaikki tämä käydään läpi sitten kurssin keskustelualueen kautta. Mä oon koonnut semmoisen PowerPoint-esityksen tuohon, koska mä en tätä muikun keskustelualuetta nyt viitsin näyttää, koska siellä henkilöt ovat myös omilla nimillä. Niin mutta näytän nyt tässä vaiheessa tästä muikusta, joo, että missä tämä laiva on menossa. Me ollaan nyt Brasiliassa tällä hetkellä, mutta sitä ennen Beagle on lähtenyt satamasta. Ja sen jälkeen oli tällainen tilanne. Mä tuossa oli Mikon esityksessä pöytäroolipeleissä oli siitä arvonnasta puhetta, että heitellään noppia. Ja mä halusin myös tähän mukaan sellaisen pelillisen elementin, että pystytään arpoa tiettyjä tapahtumia. Jos hiusmeduusa uivaa merimiestä puree, niin kuinka pahasti käy. Ja mä oon tämmöisen satunnaisgeneraattorin avulla, missä arvotaan 1-100, niin tehnyt tällaiset arvontatehtävät. Lisäksi mä oon halunnut tämmöisiä ääninäytteitä, pieniä tunnelmapaloja tuoda tänne. Ja nämä on tämmöisen audiopuuhun, oon sitten lukenut aina otteen Darwinin oikeasta päiväkirjasta. Esimerkiksi miten se lähtö sitten tapahtui. Ja aina kun saavutaan johonkin paikkaan, niin olen aina sitten myös tämmöisen näytteen sinne sitten lukenut. Koonnut vähän kuvia, autenttisia kuvia, miltä se Cap Verde oikeasti näyttää tällä hetkellä. Millaista eliöstöä sieltä on tullut näiden keskusteluiden kautta esille. Ja joitakin tämmöisiä videoita olen myös tehnyt tässä, nyt kun
on ollut mahdollista käyttää vaikka Google Earthia ja katsoa, että miltä ne nykyisin nämä paikat näyttää, niin on, en ole, olen halunnut kyllä näyttää, että miltä ne, mitä sieltä nykyisinkin löytää. Ja nämä on myös aika opettavaisia juttuja, koska näistä näkee myös sen, että onko esimerkiksi tämmöiselle saarelle, tässä oli juonena se, että Darwinin aikaan tästä löytyi vain muutamia lajistoja, ja sen avulla pystyi opiskelijat tekemään tämmöistä ravintoketjua. Mutta sitten nykyisin, kun tätä katsasti, niin tännehän olikin tullut uutta lajistoa, jotain kasvillisuutta, niin kuin tuossakin äsken näkyi. Ja tätä myös sitten pystyy mielenkiintoisesti poimimaan tämmöisiä siikkoja. Mutta näin, mä seuraavaksi hyppäänkin PowerPointiin, jotta me nyt nähdään, että mitä oikeasti tuolla on tapahtunut. Se oli täällä. Oho. Eli tällaisen keskustelu alueen kautta näitä viestejä on tullut, ja tässä noin parisataa viestiä on jo liikahtanut ympärissä tämän puolentoista viikon aikana, eli se on ollut varsin vilkasta. Ja lähtö tapahtui sitiin, että joulun jälkeen olisi ollut älyttömän hyvä aika lähteä sinne, mutta kapteeni oli raivoissaan. Kaikki miehistö oli lähtenyt juhlimaan joulua, ja näitä viinanhuruisia miehistön jäseniä piti sitten odotella laivaa. Juuni kuulostaa hassulta, mutta tämä tapahtui oikeasti näin. Miehistö oli oikeasti kadoksissa, eli tämän pystytään hyvin nostamaan. Ja sitten päivän aikana sinne saapui sitten näitä henkilöitä, eli olivat sitten ilmoittautuvat kurssille ja tekivät itselleen tämmöisen roolin, kuka olikaan sitten tohtori tai merimies tai kokki sitten. Ja jo tässä aivan alkuvaiheessa oli aika hienosti pysty tekemään sitä, että se juoni muuttuu koko ajan tässä keskustelun kautta. Eli tässä tohtori on puolissaan siitä, että muonavaranto pitää olla hyvää. No, sitten saapui kokki paikalle, joka tiesi, että pitää olla paljon hedelmiä ja sitrushedelmiä ja tuoretta ruokaa, jotta keripukki ei iske. Eli tässä jo päästiin jo siihen, että miten säilötään, mitä on sellaiset abioottiset tekijät, mitkä pitää ottaa huomioon, että ruoka säilyy. Biologia, ykköskurssin oleellisia tietoja. Tässä on yksi arvontatapahtuma, kuinka lähtö tapahtui satamasta ja joutuivat satunnaislukugeneraattorissa sitten heittämään numeroa ja sitten onnistui hieman huonosti. Pari kertaa jouduttiin ottaa satamasta lähtöä. Näin se oikeastikin sillä tapahtui. No, en ole kyllä, tai sen verran on kutkuttanut liittää tähän mukaan muitakin aiheita kuin pelkästään biologia, ja tämä historiallinen näkökulmahan tässä nyt on aivan äärimmäisen kutkuttava, ja esimerkiksi tämmöinen heitto, että miksi britit täällä nyt mellastaa näin tähän aikaan 1800-luvun alkupuolella, niin sehän nyt oli tämä Trafalgarin taistelun myötä, ja tämähän piti poimia esiin, ja eräs opiskelija siitä teki mainion keskustelun, ja mitä ihmettä siellä tapahtuikaan, ja miksi näin. Mä oon nyt ottanut muutamia poimintoja tästä, millaisia juonia tänne on kehitellyt. Tämä on liikahtunut, melkein aina kerran päivässä tapahtuu jotain, yksi tai kaksi tapahtumaa, ja aina he siihen reagoivat. Tässä mä oon ottanut sellaisen tilanteen, missä katsotaan, että mitkä tekijät, biologiset tekijät tekevät jotkut merenalueet hyvin kalaisiksi ja mitkä sitten ovat tyhjiä kuin kaivot. Ja siitä heräsi sitten keskustelua ja hyviä sellaisia myös toki. Tässä on joku tämmöinen tapahtuma, missä jälleen oli arvontaa, eli tässä oli tämä Medusan hyökkäys ja sitten
hoitokeinojakin siellä sitten he jostain googlettivat. Ehkä he tiesivät elämän kokemuksella etikkaa ja virtsaa voi semmoisen käyttää ja tapahtui pieni otanta siitä keskusteluketjusta on nyt sitten näin. Tässä on jotain, näitä lajistoa koko ajan kerätään ja he joutuvat jossain vaiheessa tekemään sitten tämmöistä lajiston luokittelutehtävää myös. Mä oon myös joitakin, tässä koko ajan on nämä biologia ykköskurssin materiaalit toki esillä ja siellä on hieman nykyaikaista biologista tietoa, niin kyllä mä välillä oon tehnyt semmoisen jutun, että oon heittänyt vaan tiedoksi, että katsokaa nyt kurssimateriaalista tietty kohta ja siellä on semmoinen opetusvideopätkä, minkä olen sitten kertonut vaikka elämän tunnusmerkeissä ja siitä sitten myös keskustelua tullut. Sao Paulossa oli tuossa se, mistä oli video. Hämmentävää itsellenikin aina katsoa, että missä se laiva on seilannut ja mitä se on tehnyt. No, kaikkea muita. Tässä nyt ei ehdi koko juonta tietenkään käymään läpi. Mutta mitä me ollaan käsitelty on esimerkiksi orjuus Brasiliassa, syvän meren eliöstö. Siinä pitää vähän heittäytyä ja vähän roolista ulos, että 1800-luvulla ei paljoa tiedetty, että mitä siellä syvältä löytyy. Populaatioiden romahduksesta, juuri äsken laitan vähän viestiä. Eräs saari, missä oli lampaita, niin onkin lampaat hävinnyt. Fossiililöydöksiähän Darwin teki useita hienoja. Niistä on näitä oleellisia evoluution todisteita ja ne tulee varmasti esiin. Ja kyllähän tämä aika ilmiömäinen matka on. Siellä voisi hyvinkin maantietoa ottaa mukaan. Tapahtui esimerkiksi valtavan suuri maanjäristys Perussa. Kirjeitä ja tällä tavoin. No, tämä lopulta nyt tällä viikolla päättyy sellaisen tilanteeseen, että laiva päätyy Galapagos-saarille. Ja siellä on tämmöinen saaristo, jossa on sitten Lepään Antin kanssa koodattu, tai Leppä on koodannut, minä en tehnyt mitään, mutta suunnitellut, niin täällä on tehtäviä jokaisella saarella, ja se menee vähän niin, että kun teet jonkun tietyn tehtävän, niin pääset sitten seuraavalle saarelle. Vähän tällaista pelillisyyttä tähänkin. Mutta tämä nyt on semmoinen hyvin semmoinen kattava tehtäväpaketti, jonka ne opiskelijat tekevät itsenäisesti. Eli tämä on sitten aika laajahko tehtäväpaketti, josta tulee numeriset arvosanat jokaisesta tehtävästä. Ja tällä tavoin opettajakin vähän turvaa sitä, että millä tavoin arvosana muodostetaan. Ja hieman kommentteja, mitä nyt on siellä päiväkirjoista lukenut. Tähän jää koukku. Salaa käyminen koneella kesken työsuorituksen. Olen harjoitellut lääkärin toita pari päivää. Onneksi kukaan ei ole kysellyt, mistä lisenssin olen ostanut. Tuossa eilen illalla yksi kommentti oli, missä oli myös yksi kommentti, että on vähän vaikeaa ottaa sitä roolia. Myös tällainenkin havainto on, mutta pääsääntöisesti tämä on älyttömän hyvin lähtenyt käyntiin. Kyllähän niitä keskusteluja sinne kovasti on tullut. Mutta tämmöinen hässäkkä käynnissä. Onko kysymyksiä tässä vaiheessa? Mikko kirjoittelee jotain. Ja Maurilla on seuraava puheenvuoro, eikö näin?
tiivisesti vai painottuuko osallistuminen tietyille pelaajille? Hyvä kysymys. Joo, opiskelijoita on noin 15 mukana. Ja siellä on semmoinen kymmenkunta ollut älyttömän aktiivisesti mukana. Ja jotkut ovat sitten, kun tämä rientää aika nopeasti, sen ymmärtää, että niillä opiskelijoilla saattaa olla sitten muutamia päiviä tuon työtehtäviä tai tämmöisiä, mutta sitten ne tulee mukaan vähän myöhemmin ja heittävät jälkikäteenkin niitä kommentteja. Ja pääasia on, että ne pystyvät sitten koko tämän matkan sitten käymään siinä läpi. Tämä on näin. Joo. Mä haluaisin kommentoida tuota 10 aktiivia 15 15. Peleissähän ja erityisesti koulupeleissä niin siellä on hyvin tyypillistä, että siellä on tavallaan tällaisia seuraajia. Verkko-opetuksessa puhutaan lurkkijoista. Ja joskus se on aivan yhtä arvokasta kuin se itse pelaaminen sen takia, että he seuraavat kuitenkin sitä peliä aktiivisesti ja se on kyllä aktiivista oppimista. Ja nämä täytyy kyllä sallia, että he on sitten valmiita tulemaan jossain vaiheessa. Mulla itsellä on sellainen kokemus, että tällaiset seurailijat saattaa sitten puhjeta kirjoittamaan jossain tarinassa sitä tarinaa liittyen siihen peliin. Et jos nämä ihmiset näyttää olevan siellä verkossa, niin kyllä ne silloin myöskin on siinä oppimisessa mukana. Mä haluaisin kysyä, Heikki, sulta vielä sellaista asiaa, että onko sä huomannut sellaista ryhmäytymistä siellä peleissä, että onko siellä tullut tällaisia kuppikuntia, jotka tekee yhteistyötä? Ei oikeasti. Siis joidenkin näiden tehtävien kautta on ollut silleen, että tohtori ja potilas on joutunut tämmöisiä tekemään. Joissakin keskustelussa on myös ollut myös hyvää mielipideiden vaihtoa joidenkin kanssa keskenään siinä. Mutta pitkältihän tässä on myös itsekin joutunut keskustelemaan itseni kanssa kapteenin roolissa, Darwinin roolissa. Useinhan ne keskustelut lähtee siitä, että mä itse ruokin sitä keskustelua ja mitä tapahtuu. Että aika välillä semmoinen hämmentävä olo keskustella siellä itsestään. Mikko puhuu siitä, että joskus koulupeleissä oppilaat tai myöskin näissä vapaa-ajan peleissä, niin pelaajat saattaa ottaa vallan. Tuliko sulla koskaan sellaista oloa, että nyt mennään sellaiselle alueelle, että kovin pitkän kierroksen kautta mennään? Ei oikeastaan nyt tässä ole ollut. Siis mä jossakin pöytäroolipelissä varmasti se tapahtuisi helpomminkin. Mä ajan tässä nyt takaa sitä, että toi sun peli näyttää siltä, että se oppimisen konteksti on luotu aika tiukasti sinne ja sinne on todella laitettu ne oppimisen sisällöt. Eli siellä sitä todellista oppimista syntyy. Mä kysyn vielä yhden kysymyksen näistä tuotoksista, että minkälaisia tuotoksia näiden keskustelujen lisäksi nämä tuottaa? Onko se käyttänyt esimerkiksi sillä tavalla, että he tekisivät jotain audiota, niin kuin sä olet audiopuuta itse käyttänyt, ja liittäisi keskusteluihin, että onko sillä tavallaan niin kuin tällaista omaehtoista toimintaa näkynyt tämän tyyppistä, koska yleensä opettajan malli luo sinne sitten käytänteitä. Tämä on hyvä idea. Ei ole. Se ei ollut idea, kun se oli kysymys. Joo. Joo. Usein ne tulee sieltä ihan omaehtoisesti. Tuijalla oli kysymys. Joo. Kysytään Tuijalta. Joo, mä olisin itsekin innokas tekemään vaikka ulkomaan reissuja po svenska omien oppilaiden kanssa. Kieliin toimisi älyttömän. Niin toimisi, mutta semmoinen pitää kuitenkin kysyä, että ootko yhtään pitänyt kirjaa, että paljonko mennyt aikaa kurssin rakentamiseen ensinnäkin. Paljon menee aikaa ohjaukseen ja paljon menee aikaa arviointiin. Menee välillä aika lailla harrastuksen puolelle siinä iltaisin kirjoitellessa. Kyllähän tähän aikaa menee, mutta sitten mä oon tehnyt tämän silleen, että tämä ei ole kertaluontoinen rysäys, vaan varmaan parin vuoden päästä tämä tulee tapahtumaan uudestaan ja silloin se on huomattavasti sitten helpompaa, varsinkin kun tähän on nyt laitettu aikaa ihan kiitettävästi. Ja tämä nyt on suljettu myös silleen, että kaikkia nettilukion kursseja pystyy opiskelijat
katsomaan sivusta tutustukurssi toiminnolla, mutta mä nyt olen sulkanut sen silleen, että ne ei pysty tavallaan spoilaamaan sitä, että mitä siellä on tehty, millaisia tehtäviä tulee olemaan, jos joku haluaisi siellä kunnolla lurkkia sitten. Siltäkin varalta. Et se on hyvä, jos tämmöisen ison työn tekee, niin se pitää tehdä kestäväksi, että se tulee jossain vaiheessa, pystyy samaa hommaa tekemään sitten uudestaan. Mutta kyllähän aikaa siihen menee, se on selvä. Kiitoksia. Mä sen verran kommentoin tätä vielä, syön tätä omaa esitystä. Kun me oltiin Antti Lepän ja Ahvenaisen Jarkon kanssa siellä Hubruussa Oisteuskuvin larppikoulussa, niin he kertoi sitä, että silloin 80-luvulla, kun sitä perustettiin sitä koulua, niin he suurin piirtein oli naimisissa sen koulun kanssa. Et siellä sitten rikottiin avioliitot ja kodit ja kaikki ja tehtiin se asia. Mutta tänä päivänä, kun se on luotu se kehys sinne, niin he tekee oikeastaan ihan normaalia opettajan päivää. Sinne on luotu pelejä. Mehän luotetaan aika pitkälle nyt Lepän Anttiin, että se luo meille sinne pelillisen kehyksen ja sellaisia, mitä me nyt tässä keksitään. Ja myöskin Antti on pelisuunnittelija, että Anttihan on pitkän linjan pöytäpelaaja itse. Että me luodaan sinne sellainen pohja, että me saadaan sitten vapautettua sitä resurssia sitten siihen muuhunkin, niin kuin esimerkiksi perhe-elämään. Mutta katsotaan nyt, mitä me tehdään. Mä tiedän, että siellä on esimerkiksi Ari Rapo, on tuolla verkossa, kuuntelee varmaan kauhulla, kun mä tiedän, että siellä on samanlaisia pöhinöitä. Mennään eteenpäin, me palataan näihin, ja Heikin esitys tulee myöskin pelipedaningiin. Mä lupasin puhua näistä avainkompetensseista ihan lyhyesti, koska mulla on vähän aikaa, mulla on noin 7 minuuttia tässä aikaa. Ja niin, ihan lyhyesti sanottuna, avainkompetensseissa on kysymys siitä, että me vastaamme tulevaisuuden oppimisen haasteisiin, jotka liittyy kriittiseen ajatteluun, tiedon jäsentämiseen ja erityisesti vuorovaikutukseen. Ja se vuorovaikutus on sekä erilaisten ihmisten, kansakuntien, ihmisryhmien kanssa, mutta se tarkoittaa sitten myöskin sitä, että se vuorovaikutus on käydään teknisillä välineillä, digitaalisilla välineillä. Meidän täytyy vastata siihen haasteeseen, että me saadaan sen digitaalisen vuorovaikutuksen käytänteet sellaiseksi, että siinä alkaa syntyä uutta, eli aletaan luomaan myöskin uutta. Eli se ei ole pelkästään välineellinen, vaan se on myöskin sitten tiedon luomisen väline. Ja nämä on nyt pohjana meillä pelilinjassa, kun me lähdetään suunnittelemaan sitä. Se tarkoittaa aika pitkälle sitä, että se vuorovaikutus, mihin me viedään ne opiskelijat, niin tapahtuu, niin kuin Heikki sanoi tässä, verkon välityksellä, mutta myöskin sillä tavalla, että sinne luodaan uusia välineitä, uusia tapoja pelata. Vastataan sellaisiin haasteisiin, mitä me ei edes tiedä vielä olevankaan. Eli tehdään uusia asioita, kokeillaan ja epäonnistutaan. Ja tämä ei tarkoita sitä, että se opetuksen taso olisi huono, vaan me opetetaan kulttuuria, joka johdattelee nämä opiskelijat luovaan ja innovatiiviseen ajatteluun, unelmoimaan, kokeilemaan, oppimaan siitä kokeilemisesta, heittämään romukoppaan tavallaan sellainen turhanpäiväinen valmistautuminen, turhanpäiväinen opiskelu ilman sitä toimintaa ja kokemusta. Tämä oli aika voimakkaasti sanottu, siftakkaa sitä pikkusen järkevään suuntaan, koska järkeviä asioita me pyritään tekemään täällä. Osaankohan mä ottaa täältä oikeat? Tosta. Noin. Eli ihan lyhyt kurkistus sinne pelilinjaan. Mä oon kundeille eilen julkistanut niitä vähän teoreettista viitekehystä, mitä sinne opetussuunnitelmaan nyt on sitten kirjoitettu, ja se pohjautuu hyvin pitkälle ilmiöihin, tarkoittaa sitä, että nettilukio pyörii tällä hetkellä siellä ilmiöpuolella tällaisten aihekokonaisuuksien varassa. Haetaan sieltä maailmasta sellaisia autenttisia kokonaisuuksia, joista nostetaan sitten niitä ainetavoitteita. Ilmiöpohjaisuushan ei tarkoita suinkaan sitä, että me luovutaan esimerkiksi tiedejakoisuudesta, vaan se tarkoittaa enemmänkin sitä, että me etsimme sellaisia tarinoita tuolta elävästä elämästä, jotka on tällaisia ehyitä, autenttisia kokonaisuuksia. Ja katsotaan, että millä tavalla se dynaaminen systeemi pyörii siellä ja
nostetaan ne tiedejakoiset tavoitteet siitä merkitysyhteydestä ja sitten opiskellaan niitä. Eli fysiikkaa, kemiaa, biologiaa, maantietoa, kyllä opiskellaan ihan niiden tavoitteiden mukaisesti, mitä opetushallituksen perusteet meille antaa. Mutta se lähtökohta on se autenttinen kokonaisuus. Me katsotaan, että miten se systeemi toimii ja ymmärretään sitä kautta. Joskus se tapahtuu niin, että me hyppäämme sinne ja katsomme, että miten se toimii. Ja pelilinjalla tehdään nimenomaan niin, että se perustuu kokemukselliseen oppimiseen. Opin, koska olen ollut siellä. Opin, koska olen kokenut sen. Heikin oppilaat on siellä Galapagossaarella. Ja ne katsoo sitä koko ajan sen oman roolin kannalta, joka on aika usein ammatti, jos mä nyt katsoin sieltä, mitä te teette. Ja sitten ollaan omana itsenä. Ja yhdistetään nämä kaksi asiaa. Puhutaan siitä toiseuden käsitteestä, mitä Mikko äsken tuossa puhui. Mulla on tässä yksi dia, joka on pöllitty tuolta ammatillisen oppilaitosten kirjallisuuden puolelta. Tällä hetkellä mä luen oikeastaan ainoastaan ammatillisten oppilaitosten tutkijoiden ja opettajien tuottamaa kirjallisuutta, koska siellä työn pedagogiikassa puhutaan nimenomaan siitä kokemuksellisuudesta, mitä me tuotetaan täällä pelilinjalla. Silloin kun me viedään ne opiskelijat sinne tilanteeseen, niin se on sama tilanne, kun mennään työpaikalle. Siellä on ne samat merkitysyhteydet. Ja sen jälkeen me laitetaan ne kokemaan sen, tuodaan sinne sisältöjä, koska ne sisältö täytyy tuottaa sinne. Mutta sen jälkeen me kysytään, että mitä sä teit, mitä sä opit. Ja tämä kokemus tuottaa tarpeen hakea tietoa. Talonrakentaja ottaa kyllä aika tarkasti selvää, että miten se kapilaarikatko tehdään, kun se tietää, että talosta voi tulla hometalo. Se haluaa sen ehkäistä sen kastumisen. Ja se ottaa selville, että minkälaista se sora täytyy olla. Että se kyllä hakee sitä 15-35 sinne ja vielä ilman nollaa. Me ollaan tässä maailmassa, jossa on ne merkitysyhteydet, mitä on koko tässä maailmassa. Tämä ilma, mitä me hengitetään, ne vuorovaikutussuhteet, missä me ollaan tekemisissä, taloudelliset, poliittiset ja niin edelleen, ne olosuhteet. Se on se tavallaan se taustakohina, jossa me ollaan tekemisissä. Ja me ollaan siinä myöskin vapaa-aikana. Tällä hetkellä tutkimukset näyttävät siltä, että informaali oppiminen on paljon yleisempää. Sanotaan, että ihmiset oppii koulun ajan ulkopuolella paljon enemmän kuin itse koulussa. Ne käyttää tietokonetta 90% vapaa-aikana, koulussa 6%. Tämä on ihan tuoretta tietoa. Lipposellassa kertoi sen eilen tuolla virtuaaliopetuksen päivillä. Ja se oli kyllä aika ajatuksia herättävää. Miten me voitaisiin käyttää sitä hyväksi? Pelilinjalla meillä on nimenomaan pyrkimys siihen, että me laajennetaan sitä kaikkiallisen oppimisen käsitettä, tai oikeastaan oppimisen käsitettä kaikkiallisuuden suuntaan. Kaikki, mitä me koetaan, on oppimiskokemuksia, ja pelilinjalla toteutetaan tätä. Pelilinjalla työskennellään ryhmissä, joskus myöskin yksin, mutta siellä pyritään toteuttamaan yhteisöllistä oppimista ja vielä siitä eteenpäin tiedon luomisen periaatetta. Me pyritään luomaan sinne asiantuntijaryhmiä, jotka luo tietoa. Tässä on taas tämä monta kertaa toistamani asia, hajautettu kognitio. Se on hieno nimi, mutta se tarkoittaa käytännössä sitä, että me käytetään kaveria hyväksi, me käytetään verkkoa hyväksi, me käytetään niitä ikään kuin oppimisen proteeseina. Mä itse olen käyttänyt sellaista käsitettä kuin kukkakeppi. Eli me käytetään avuksi kavereita, ryhmää. Joku toinen tietää sen, mitä mä en tiedä, mä kysyn. Jos en luota siihen, että muista jonkun asian, niin mä laitan sen johonkin portfolioon ja laitan sen sinne, linkitän sen sinne. Ja mä tiedän, että se löytyy sieltä. Ja rakennetaan tavallaan koko ajan sellaista verkostoa, joka auttaa meitä.
ensi vuoden ilmiöt, niitä ei nyt ole julkistettu vielä, mutta mä voin sen verran paljastaa, että se lähtee sieltä yksilön identiteetistä ja lähdetään sitä omaa tarinaa kertomaan, kuka minä olen, missä minä olen, mistä minä olen tullut, mikä mun elämän historia on ja mihin minä menen. Ja siihen tuodaan nyt se päälle sitten, että maailma on auki ja moka on lahja. Ja lähdetään siitä liikenteeseen tutkimaan omaa lähiympäristöä ja omia kokemuksia. Silloin kun me puhutaan reflektiosta, niin reflektiohan nyt määritellään aika monella tavalla, mutta mä nyt yleistän sen, että reflektiohan tarkoittaa sitä, että me mietitään, että pitääkö se, mihin minä uskon tai minä mitä ajattelen, pitääkö se paikkansa tämän kokemuksen ja tämän tiedon perusteella, mitä mä olen saanut uutta. Ja siitä mennään eteenpäin. Ja tämä asettaa arvioinnin aivan uuteen näkökulmaan, jos me ajatellaan tätä ihan niin kuin konkreettisesti. Koska se, mitä minä olen oppinut, on itse asiassa sulle itselle tärkeää, koska sen päälle sä rakennat sen seuraavan tiedon. Ja oikeastaan sillä ei ole paljon merkitystä, että mitä se kaveri on tehnyt, kumpi on parempi. Se on oikeastaan siinä vaiheessa vasta, kun pyritään johonkin. Ja tämä on pelilinjalla yksi sellainen kantava idea, että katsotaan, että mitä minä olen, mitä tämä porukka on ja mitä minä olen tämän porukan osana. Ja mitä tämä porukka on suhteessa minuun ja mitä me voidaan tehdä yhdessä. Ja pelataan pelejä niin, että asetetaan tavoite ja pyritään siihen porukassa, mutta niin, että siellä on oma tehtävä. Koska jokainen haluaa kuitenkin tehdä jotain itse. Me luodaan niistä pelaajista oman tarinansa päähenkilöitä. Ja silloin me puhutaankin jo tutkivan oppimisen, niin kuin oman oppimisensa subjektista. Minä teen tämän asian, minä olen tehnyt nämä havainnot, mä olen jakanut tämän ja mä teen tällaiset toimintateoriat itselleni ja lähden tutkimaan, että pitääkö tämä paikkansa. Mutta se reflektio täytyy tehdä niin, että siinä on joku peili. Kaikenlaisia asioita voi oman pään sisällä tietysti funtsia, mutta me tarvitaan siihen joku, joka kysyy, joka kyseenalaistaa, joka antaa palautetta. Jos me puhutaan arvioinnista, niin itsearviointi ja vertaisarviointi, niin ne on tosi tärkeitä asioita pelilinjalla. Mä tiedän, että tässä on kiire. Mä ihan lyhyesti näytän, en tätä näytä enää, vaan tämän. Koska tämä on nyt varmaan sellainen asia, mitä jokainen nyt, että no okei, miten se sitten tehdään. Ja tässä on nyt yksi tällainen malli. Jos me ajatellaan, että tässä on ilmiö, tässä on tarina, johon on laitettu ne opintosisällöt, mitä me halutaan oppia. Se on ilmiö, josta se tarina kertoo. Meillä on osa ilmiöitä siellä, ja siitä syntyy oppimisprosessi. Pelilinjalla me käytetään kaupunkia, nostetaan kaupunkisuunnittelu pelin avulla sieltä asioita esille, ja tutkitaan, miten kaupungissa tehdään asioita. Me tehdään sitä tiimissä, tehdään oma rooli. Se voi olla, niin kuin Heikki teki tuonne peliin, joku ammatti, ja se voi vaihtuakin. Siihen otetaan ohjaus. Mikko puhuu fasilitoinnista. Siellä täytyy olla pelin johtaja. Ja sitten siellä täytyy olla oppimateriaali, joka aika monta kertaa on verkossa. Ja sitä käytetään hyväksi. Ja tämä oppimistehtävä, vaikka se näyttää tässä nyt kovin behavioristiselta, mutta se voi olla liittyen siihen peliin niin, että sinne tuodaan joku tapahtuma. Se voi olla julistus, sääntö, laki, joku tapahtuma, joku konflikti. Ja tällä tavalla edetään. Mä en nyt pidä tätä aikaa tän enempää. Se tarkoittaa sitä, että tässä saattaa olla esimerkiksi, ollaan tutkittu Mikkelin asumisterveyttä. Ja pistetään esimerkiksi tutkiva journalisti porukka liikenteeseen tekemään juttuja ja haastattelemaan sinne Mikkelin kaupunkiin oikeasti. Jatketaan myöhemmin.